Adobe on yhdysvaltalainen yritys, joka kehittää ohjelmistoja digitaalisen sisällön luomiseen, käsittelyyn ja jakamiseen. Adobe omistaa melkein 100 erilaista suunnitteluohjelmaa ja se on ollut pitkään alansa ylivertainen standardi. Nyt kuitenkin Adoben valta-asema on uhattuna, kun se kohtaa yhä suurempia haasteja yli 30-vuotisen historiansa aikana. Nousevien kilpailijoiden lisäksi Adoben epäluotettavuus ja kyseenalaisuus kasvavat sen käyttäjäyhteisössä. Onko digitaalisen monopolikuninkaan kausi päättymässä ja mitkä asiat horjuttavat sen suurvaltaa? Vuonna 1982 tietotekniikko John Warnock ja matemaatikko Charles Czeske perustivat Adoben juuri digitaalisen vallankumouksen aikaan. Ajoitus oli erinomainen ja yritys pystyi vastaamaan luovan alan nopeasti muuttuneisiin tarpeisiin. Adobe käynnisti vallankaappauksensa kehittämällä PostScript-kielen, mikä mahdollisti ennennäkemättömän tarkan tulostamisen. Tämän ja kodin elektroniikan yleistymisen ansiosta pienemmät yritykset ja yksittäiset suunnittelijat pystyivät tuottamaan julkaisuja itse ilman painotaloja, mikä oli siihen aikaan todella mullistavaa. Näin Adobe teki digitaalisesta suunnittelusta helpommin saavutettavaa. DTP-vallankumous oli lähdössä käyntiin. Se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa pystyi tekemään julkaisuja latomaan, mikä ennen oli Spousal-taitoa vaativia juttuja. Tämä PostScript eli sivujen kuvauskieli niin mahdollisti sen. Tämä on se Adoben pohja. Mutta silloin Adobe ei ollut mikään muu kuin yksi samankokoinen yritys kuin nämä muutkin graafisen alan yritykset. Niitä oli Quark ja Altsys, joka teki freehandin, Macromedia, joka oli siis tämmöinen multimedia house. Kaikista näistä firmoista Adobe oli ainoa, joka tajusi, että sen pitää tehdä ekosysteemi. Laajentaakseen tarjontaansa käyttäjilleen Adobe tarvitsi monipuolisemmin erilaisia suunnitteluohjelmia. Se ei kuitenkaan kehittänyt niitä itse. Se ryhtyi määrätietoisesti ostamaan kilpailijoita. Hankkimalla muut yritykset omiin nimiinsä, Adobe levisi maailmanlaajuisesti ja sitoutti kuluttajat juuri omaan käyttöliittymänsä. Adoben menestyksessä oli 3 päävaihetta. PostScript-kielen kehittäminen kaiken alustaksi, kilpailevien yritysten ostaminen ja käyttäjien totuttaminen Adoben tuotteisiin. Ne on voittanut semmoisen tietynlaisen imagon suunnittelumaailmassa ja ovat nimenomaan saaneet sen kuvan siitä, että laadukas suunnittelu tulee Adoben ohjelmistolle. Nämä tekijät porrastivat Adobesta kokonaisten alojen standardin, jonka asema on pitänyt tähän päivään saakka. Kyllä mä edelleen näen, että siinä on paljon vahvuuksia. Ne on hyvin monipuolisia ohjelmistoja. Ne on myös semmoisia, että ne pyrkii olemaan hyvin ajan hermoilla. Adobella on paljon semmoisia ominaisuuksia, jotka toistuu muissakin ohjelmistoissa. Valtavasta suosiostaan huolimatta Adobe ei aina vaikuta pelaavan puhtaasti. 2000-luvulla myllersi digitaalisten tuotteiden piratointibuumi. Adobe ei kuitenkaan aktiivisesti pyrkinyt estämään ohjelmiensa pirattiversioiden leviämistä. Se päinvastoin hyötyi siitä. Kun aloittelijat tottuivat juuri Adoben ohjelmiin, heistä saatiin myöhemmin todennäköisemmin maksavia asiakkaita. Adobe kesytti meitä käyttämään niitä sovelluksia. Me ollaan niin totuttu siihen, että ei me nähdä toisia vaihtoehtoja siinä. Käyttäjät ovat ilmaisseet turhautumista muun muassa kyseenalaisiin käyttöehtomuutoksiin, joiden myötä lisenssitilausten peruuttaminen on tehty naurettavan vaikeaksi. Usealle luovan alan tekijälle on jo pitkään koitunut ongelmia Adoben kohtuuttomien peruutusmaksujen kanssa, jotka se vaatii lisenssin aikaista lopettamista varten. Tämä SaaS-malli ei ole reilu. Adoben suurin ongelma on se hinta-laatusuhteen, joka ei oikein mätsää. Mitä ne tekee ja minkälaista palvelua ne tuottaa, niin ne ei mene yksi yhteen. Peruutusehdot on yhtä vitsiä mun mielestä. Se, että joudut maksamaan sitä, että peruutat tilauksen aikaisemmin. Mistä se systeemi tulee? Tämä tämmöinen kuukausimaksu
perustuu siihen, että on olemassa jonkinlainen monopoli, että on tarpeeksi maksavia ihmisiä. Mä haluaisin ostaa ohjelmiston ja sitten olla elinikäinen sen ohjelmiston omistaja. Vuonna 2024 päivitetyt käyttöehdot vaativat Adobelle oikeudet kaikkiin käyttäjien tiedostoihin ja luvat käyttää niitä tekoälyn kouluttamiseen. Ehtojen hylkääminen olisi vienyt asiakkaalta sovellusten käyttöoikeudet kokonaan. Tämä nosti rajua vastustusta käyttäjien keskuudessa ja samana vuonna Yhdysvaltain hallitus haastoi Adoben oikeuteen käyttäjäsuojalain rikkomisesta. Maaliskuussa 2026 Adobe suostui maksamaan 150 miljoonan korvaukset, mutta lisenssin peruutusehtoja ei olla helpotettu. Adoben ehkä pitäisi ottaa enemmän vastuuta siitä puolesta, että kuinka ne tukee semmoista eettistä suunnittelua ja tasa-arvoista, että otetaan tekijän oikeudet huomioon. Siinä on ihan turhaa valtavasti. Ja sitten mä en tykkää yhtään siitä, että ne survoo kurkusta alas niitä uusia ominaisuuksia, kuten AI:ta. Adoben maine on köyhtymässä kuluttajien silmissä. Vaikka Adobe on edelleen merkittävä osa design-maailmaa, muutoksia on luvassa. Adoben systeemi on tosi epäeettinen. Adobe is love, Adobe is life, but I don't like my life. Adoben ohjelmistoille on tänä päivänä ennennäkemätön määrä vaihtoehtoisia ohjelmia. Kertamaksullisia, maksuttomia, yritysten tai avoimen lähdekoodin tarjoamia vaihtoehtoja on useita, joista moni on Adoben suosituimman ohjelmakirjon veroisia. Ohjelmia löytyy kattavasti käyttöön, jolla on suurinta kysyntää. Kuvanmuokkaus, piirtäminen, graafinen suunnittelu, videoeditointi ja äänityöskentely. Mikä saisi mut vaihtamaan Adobesta johonkin muuhun, niin ehkä siis enemmän se, että se on tosi samanlainen, mutta oikeasti kunnioittaa maksavaa asiakasta. Yksi Adoben kovimmista kilpailijoista on ollut UX-ohjelmisto Figma. Vuonna 2022 Adobe teki siitä ostotarjouksen. $20 miljardia. Vaihtoehtoisten ohjelmien haasteena on tietysti se, etteivät ne voi tarjota Adoben Imperiumin veroista ohjelmistopalettia. Olen niin tottunut siihen Adobe-systeemiin, että vaikka käytän välillä Affinitya ja muita, niin silti iskee se halu palata siihen Adobeen luo. Kaikki on kivassa ekosysteemissä ja siihen on tottunut, niin ei tarvitse opetella mitään uutta. Valitettavasti meille opetetaan vaan Adoben softia, vaikka on monia vaihtoehtoisia sovelluksia siihen. Mä kyllä enemmän kannustan siihen, että olisi monipuolisempi tarjonta ohjelmistoissa. Tarjottelisi erilaisia muotoiluohjelmistoja, jotta sitten omaksuisikin helpommin muita ohjelmistoja tulevaisuudessa. Mä oon ajanut täällä Muotsikassa semmoista, että oltaisiin vähän enemmän ohjelmistoriippumattomia. Jotta tämä menisi johonkin järkevään suuntaan, niin kyllä ton Affinityn pitäisi saada parempaa jalansijaa. On niin monta hyviä muita sovelluksia. Miksi me rajoitetaan itseensä vain niihin Adoben softiin? Adoben vaihtaminen johonkin toiseen softaan on ehkä enemmän semmoinen pidemmän ajan prosessi, että ruvetaan pikkuhiljaa vähentämään sitä Adoben osuutta. Jos mä taaksepäin katson, niin ei tämä nyt mennyt ihan niin kuin tämä olisi ollut järkevää. Jos kukaan ei tule haastamaan, niin ei ne paranna tapojansa. Vaikka Affinity yrittää, ei ne saa sitä samaa grippiä, mitä Adobella on. Tämä Affinity on yksi esimerkki siitä, että jotain on murtumassa. Kaikkein mahtavimmatkin valtiot kuopataan ajan saatossa. Mutta miten Adoben käy? Uskon, että Adobe tulee pitämään pintaansa. Adobe tulee viemään tämän kaiken. Adobe tulee pitämään pakettinsa, ei kuitenkaan ihan samassa mitassa. Jonkun pitää tulla vääntämään sitä kättä, muuten muutosta ei tule tapahtumaan. Tuleeko se pysymään ohjelmistosuunnittelun suurvaltiana vai tuleeko se jäämään nousevien uusien kuninkaiden jalkoihin?